Nyt meillä on mysteeri, kielimysteeri. Onko sulla sitä mummon tekemää mehua? Onko sinulla mummon tekemää mehua? Joo, kyllä, mulla on mummon tekemää mehua. Mulla on mehua, jonka mummo teki. Mitkä nämä ovat? Mitkä ne ovat? No, ne ovat sukat. Kenen tekemät sukat ne on? Kenen tekemät sukat ne on? No, ne on mummon tekemät sukat. Onko nämä mummon tekemät sukat sun mielestä kauniit? Ainakin ne on lämpimät. Tässä on tällainen kuva. Varmaan oli äitien päivä. Mikä tää on? Mikä tässä on? No, se on äitien päivä ruusu. Kenen antama ruusu se on? No, se on mun pojan antama ruusu. Se on mun pojan antama ruusu. Ja tässä on tytön antama kortti. Sain ruusun pojalta ja kortin tytöltä. Mikäs tää on? Mikä se on? Se on koru. Se on koru. Se on Kalevala koru. Kenen antama koru se on? No, se on ystävän antama. Se on ystävän antama koru. Täällä on pullaa. Kenen leipomaa pullaa tässä on? Minä en leivo. Se on naapurin leipomaa pullaa. Se on pulla. Tai ehkä tuossa pitäisi kysyä, että mitä tässä on. Tässä on pullaa ja tässä on naapurin leipomaa pullaa. Se on ihan hyvää. No, tässä on. Mitähän nämä ovat? Mitä nämä ovat? Ne on jotain kasveja. Minä en tiedä, mitä kasveja ne ovat. Minä en tiedä. Mutta kenen kasvattamia kasveja? Kenen kasvattamia kasveja ne ovat? Ei ainakaan minun, mutta voi olla, että ne ovat mummon kasvattamia kukkia. Tai kasveja. En tiedä, tuleeko niistä kukkia vai kasveja. Ehkä ne ovat mummon kasvattamia kasveja. Tässä on tällainen kuva. Tässä on kuva. Kenen lähettämä kuva tämä on? Se on kuva. Joku meistä tietää, että kenen lähettämä kuva tämä on. Tiedätkö sinä?
meidän teatteria varten? No, tää on Vasian lähettämä kuva. Se on Vasian lähettämä kuva. Mikäs tämä on? Tai tässä, koska on kaksi korvaa, niin mitkä nämä ovat? Ne ovat. Me tiedämme, että ne eivät ole jäniksen korvat, vaan ne ovat aasin korvat, vaikka vähän ne kyllä näyttävät ehkä jäniksen korvilta. Kenen valitsemat korvat nämä ovat? No, ne ovat. Kuka muistaa? Ne ovat Irinan valitsemat korvat, mutta voi olla, että ei ole vielä tehnyt. Tai en tiedä, voi olla, että on tehnytkin jo. Sitten ne olisi Irinan tekemät korvat. Kenen lähettämä kuva tässä on? Kenen lähettämä kuva tässä on? Mä en ole ihan varma, mutta tässä on kuva. Kenen lähettämä kuva tämä on? Kuka muistaa? Tämä on. Minä en muista. Kerro sinä. Tämä on kenen lähettämä? Onko se Irinan vai Sälin vai Donnan lähettämä kuva? En muista. Kenen kirjoittama käsikirjoitus Bremenin soittoniekat meillä on? Kenen kirjoittama käsikirjoitus meillä on? Se, joka ei ole vielä valmis. Kenen kirjoittama se on? Se on Samun kirjoittama käsikirjoitus. Se on Samun kirjoittama käsikirjoitus. Samu kirjoitti sen. Täällä on hevosen kakkaa. Tämä hevonen on Jiippi. Hevosen nimi on Jiippi. Ja täällä ämpärissä, kenen tekemää kakkaa siellä on? Ämpärissä. Kenen tekemää kakkaa siellä on? Tämän hevosen. Eli ämpärissä on Jiipin kakkaamaa kakkaa tai Jiipin tekemää kakkaa. Ehkä se on parempi lause. Jiipin tekemää kakkaa. Tässä on mansikka. Kenen omistama kani se on? Se on Aipin. Se on Aipin omistama kani. Se on Aipin omistama kani. Hän omistaa sen. Tässä on yksi mainos. Muistatko, kenen tekemä
Mainos tämä on. Kenen tekemä mainos? Minä muistan. Se on Jenin tekemä mainos. Se on Jenin tekemä ja Jenin kirjoittama mainos. Täällä on kauniita kukkia. Minä en muista nimeä, mutta mä luulen, että Janna muistaa. Ehkä me voimme kesällä katsoa kuvia ja nyt voisin kysyä, että kenen kasvattamia kukkia tässä on? Ja ajattelemme nyt, että Janna kasvatti nämä. Kenen kasvattamia kukkia tässä on? Tässä on Jannan kasvattamia kukkia. Ehkä syksyllä. Kenen kukka tässä on? Nyt en ole ihan varma, mutta onkohan tämä... Onko tämä vauva-auringon kukka? Nyt voi olla, minä muistan väärin tämän kuvan. Mutta ajatellaan, että tässä on auringon kukka. Ja ajattelemme, että Donna kasvatti sen. Kenen kasvattama? Nyt se on auringon kukka, kun se on iso, mutta nyt se voi olla vaikka taimi. Niin kenen kasvattama taimi tämä on? Kenen kasvattama taimi tämä on? Ehkä en ole 100% varma, mutta ajattelen, että se on Donnan kasvattama taimi tai auringonkukka. Nyt tulee vielä vaikeita. En muista yhtään kenen kasvattamia rairuohoja tässä on. Tässä on rairuoho. Kuka kasvatti? Nyt vain sinä voit vastata. Kenen kasvattama rairuoho tämä on? Se on... Minä en tiedä. Ehkä se on sinun kasvattama. Ehkä. Ja tässä on vielä kaksi varianttia, kenen kasvattama tämä on. Onko sinun kasvattama? Ei ole minun. Onko tämä Nooran kasvattama? Tämä voisi olla Nooran kasvattama. Tuolla näkyy nimi. Se on ehkä Nooran kasvattama rairuoho. Ja tässä on nyt, me emme tiedä onko tämä jänis vai mä kirjoitan tähän otus tai eläin. Skypeen lähettämä kuva tämä on. Kenen Skypeen lähettämä kuva tämä on? Joku teistä ehkä muistaa, että se on Kingin lähettämä kuva. Se on Kingin lähettämä kuva. Ehkä se ei ole jänis, se on joku eläin. Tässä on minun kellari.
Tässä on Marjan kellari ja kellarin seinällä on maalaus. Kellarin seinällä on maalaus. Marjan tytär Liia maalasi sen. Kenen maalaama seinä tässä on? Kenen maalaama seinä tässä on? Se on Liian maalaama seinä. Se on Liian maalaama seinä. Tässä on ihana kuva. Kenen ottama kuva tämä on? Kenen ottama kuva tämä on? Minä en tiedä. Se on ehkä sinun ottama kuva. Kenen ottama? Ehkä sinun. Entä tämä? Kenen ottama kuva tämä on? Kenen? Minä en tiedä. Ehkä se on naapurin ottama kuva. En tiedä. Kenen ottama tämä kuva on? Tiedätkö sinä? Se taitaa olla Tampereelta ortodoksikirkko. Jos minä muistan oikein, se on Vladin ottama kuva. Kenen ottama kuva tämä on? Tai kenen ottama pallo tässä kuvassa on? Voidaan laittaa kenen, ehkä kenen ottama kuva on hyvä. Ei tarvitse kirjoittaa uudestaan. Se on Donnan ottama kuva lennystä. Ja lennyn suussa on lennyn maasta ottama pallo. Voi sanoa myös näin. Tässä on, ei ehkä ole simaa, mutta tässä on mehua. Mummo teki tämän mehun. Kenen tekemää mehua tässä on? Tässä on mummon tekemää mehua. Tässä on mummon tekemää mehua. Vieläkö täällä on? Tämä on viimeinen. Tässä on ruokaa. Kuka teki? Minä en tiedä. Kuka teki? Tässä on. Onko sinun tekemää ruokaa? Näyttää hyvältä. Ehkä me voimme syödä.